Ja maalintekopaikkojakin siinä ei pysty rynnästä ohittaa. Ja toiseen erään Kärpät tuli kyllä raikkaammin kuin me ja pystyi painamaan pelin tuonne meidän päälle. Ansaitusti meni siinä sitten vähän reilua. Se erä niin päätettiin kuitenkin, että laitetaan kaikki pelit mitä ratkaista löytyy. Pelattiin kelpo erää siinä. Numerot oli tänään oikein. Mihin jäivät Lukon ratkaisevat maalit? Mihin jäi? Mihin maalit aina jäi? Taivaisaan taskuun. Vähän me oltiin, meidän kärki oli tylsä tänään. Me ei pitää olla terävämpi kärki. Pitää erottua joku ketju, joka lähtee viemään tai hyökkäyspeliä. Se ei ollut, siihen ei jostakin syystä tänään ylletty. Oliko sitten Kärppien hyvyyttä vai meidän vaisuutta. Sillä tavalla jäi siinä mielessä vähän, varsinkin tuo toinen erä, niin se harmittaa, kun se peli lähti käsistä. Sille ei yllättää. Miten liiga jatkuu Lukon osalta? Liiga jatkuu jos lauantaina on Helsingin IFK Helsingissä lähdetään. Kiitoksia haastattelusta Risto Duffe ja turvallista kotiin.